Ja nyt meillä on tämä lisäbonusohjelma tässä, lisävieras. Hän on tuolta Intiasta, meidän kumppanimme Transworld Radion TVR:n Intian hallituksen jäsen, ja hän on myös TVR:n kansainvälisen hallituksen jäsen. Hän toimii tietotekniikan professorina Delhissä, Intian pääkaupungissa, professorina. Ja hän pääsi meitä tervehtimään, koska hän on juuri matkalla tuolta sieltä Amerikasta TVR:n kansainvälisestä kokouksesta kotiinsa Intiaan. Ja hän poikkesi matkalla Suomeen ja hän tuo meille tervehdyksen. Sona, you are welcome to Finland and welcome to Rauma. Welcome. And you may say few words. Thank you. Kiitoksia. I thank God that I am able to be amongst you in this Sansa conference at Rauma in Finland. Ja minä kiitän Jumalaa ja teitä kaikkia, että minulla on mahdollisuus olla täällä Raumalla tässä konferenssissa. Ishusahai, Jesus be with you. And Jeesus olkoon teidän kanssanne. This is how we greet in my church in India, in the Lutheran church in Ranchi, that is Northwestern Gosner Evangelical Lutheran Church. Ja näin me tervehdimme toisiamme siinä luterilaisessa kirkossa, jossa tulen, eli luoteis-Intian Gosner luterilaisessa kirkosta. My name is Sona Charya Minch, but I'm known as Sona, and I'm a Kuduk speaking woman. Ja minun nimeni on Sona Charya Minch, mutta minua kutsutaan Sonaksi, ja minun äidinkielini on Kuruk kieli. And I am very thankful to God for the supporters here in Finland, in Finnish Lutheran Church, that through Sansa as a bridge, you have supported Kuruk program. Ja minä olen kiitollinen teille ja Suomen luterilaiselle kirkolle ja erityisesti Sansana siltana siinä, että te olette voineet tukea Kuruk-ohjelmia. For 28 years you have constantly supported the Kuruk program through Transworld Radio India. 28 vuotta te olette uskollisesti tukeneet TVR Intian kautta näitä ohjelmia kurukkielellä. And as a member of the Diocese Council of Northwest Lutheran Church, I bring greetings on behalf of my church to you. Ja myös tuon Gosner-luterilaisen kirkon kaunsilin jäsenenä tuon terveisiä siitä kirkosta teille, tai siis kirkon valtuuston jäsenenä. There are 5 million Kuruk speaking people in India, but only 19% are Christians. Intiassa on 5 miljoonaa Kuruk kieltä puhuvia, mutta vain 19% on kristittyjä. So roughly 4 million people still do not know Jesus and the gospel of salvation of Jesus. Se tarkoittaa, että noin 4 miljoonaa ihmistä Kuruk kieltä puhuvia eivät vielä tunne Kristusta. And on behalf of the Transworld Radio India as a board member. Ja Transworld TVR Indian hallituksen jäsenenä haluan myös sanoa. I thank all of you and very especially Sansa for being a support through prayer for the broadcast of these programs. Ja kiitoksia siitä rukouksesta, jolla olette tukeneet tätä työtä 28 vuotta. It was being said earlier that you have been supporting Women of Hope program also in India. Ja te, niin kuin sanottiin ennemmin jo tässä tänään, että Sansa on tukenut Naiset toivon lähteellä -ohjelmia Intiassa. There are 3 languages in India that you all support, so on behalf of the board of TWR India, I thank you. Ja hallituksen TVR:n Intian hallituksen puolesta kiitän teitä sitä tuesta, jota te annatte näille 3
Naiset toivonlähteellä ohjelmalle. On behalf of the TWR International Board, I also bring you greetings. Ja TWR:n kansainvälisen hallituksen puolesta tuon teille terveisiä. Because you have been one of the very consistent partners in Europe and have been supporting the programs of various indigenous peoples' languages which do not have legal standing in their own country. Ja te olette uskollisesti tukeneet monia pieniä heimokieliä, joilla ei ole laillista statusta tuolla Intiassa. May the Lord bless the Finnish Lutheran Church and each of you individual supporters who have through the bridge of Sansa have supported the work in Lutheran Church through Lutheran Church in India. Ja Jumala teitä kaikkia siunatkoon ja luterilaista kirkkoa täällä niin että työ jo voisi jatkua Intiassa. And I thank you on behalf of Transworld Radio India also. Ja kiitoksia myös TVR Intian puolesta. May God bless you all and continue to pray as you continue to support. Ja Jumala teitä kaikkia siunatkoon, kun jatkatte tukeanne Intian kirkolle. May God bless you all. Jumala teitä siunatkoon.